vuoden pimeimpää päivää ja luukkuun 21 on taas tikkuilun vuoro. Onnittelut meille kaikille, että ollaan selvitty tähän talvipäivän seisaukseen ja tästä lähdetäänkin taas valoa kohti. Mulle tuli eilisestä rallivideosta ja sen istu maahan ja seisot tehtävistä mieleen. Mulla on 3 koiraa, jotka on jokainen opetettu ilmaisemaan jälkiesineet eri asennossa. Eli Taika on alun perin opetettu menemään maahan ja sitten tuo Kaiku seisoo ja tämä nuorin kettu on hyvässä vauhdissa istumisprojektissa. Musta tuntuu, että ihmiset treenaavat tosi paljon katsekontaktia, eli koira katsoo ohjaajaa. Toisaalta meillä on paljon semmosia tehtäviä, missä koiran pitäisi katsoa ihan jotain muuta kuin ohjaajaa. Eli esimerkiksi suojelussa me halutaan, että koiran katse välillä lukittuu maalimieheen. Hakupistolle lähetettäessä halutaan, että koira on lukinnut sen suunnan katseellaan ennen kuin me päästetään se lähtemään pistolle. Tokossa halutaan ehkä, että koira lukitsee katseen johonkin merkkiin tai ruutuun ennen kuin se lähetetään. Jälkikoirien kohdalla on ihan makuasia, millaisen esineilmaisun niille haluaa kukin rakentaa, mutta mun henkilökohtainen ihanne on sellainen, että siinäkin koira fokusoi siihen löytämäänsä esineeseen ja osoittaa sitä katseellaan. Ja samanlaista ilmaisua suosin myös, kun pidän Nosework-koulutuksia. Jos haluat ottaa ensi vuoden jälkikursseille jo varaslähdön, niin tämmönen karkin tai karkkirasian tai kannen tuijottaminen on hyviä pohjataitoja, joiden varaan voidaan lähteä sitten kurssilla rakentamaan jälkikoiran esineilmaisua. Tuijotettavana kohteena voi olla vaikka tämmönen rasia, jossa on ruokaa. Ja aluksi vaan jatkuvalla syötöllä sieltä tulee koiralle herkkuja. Ja se alkaa pikkuhiljaa lumoutuneena vaan tuijottaa tätä rasiaa ihan pidempiä aikoja. Toinen vaihtoehto on, että onkin vaikka pelkkä kansi tai ruokakuppi ja sulla on ruuat kädessä ja niitä sataa tänne kannen päälle sitten, kun koira. Aluksi ei tarvi sitä osata tietenkään katsoa. Sinne taas satelee tiuhaan tahtiin rasian päälle tai sinne päin. Ei se niin vaarallista.
pikkuhiljaa koira alkaa sitten ennakoida, että tuohon varmaan kohta taas kilahtaa ruokaa. Ja me saadaan se tuijottamaan yhä pidempiä aikoja. No moi. Ei muuta kuin hyviä reenejä.